Näkösyvyys mitataan aina veneen tai laiturin varjoisalta puolelta, jotta auringonvalo ei pääse häiritsemään. Tämä levy lasketaan veteen pinnan alle niin syvälle, ettei tuota valkoista levyä enää näy. Sen jälkeen voi vähän nostaa levyä ylemmäksi ja alemmaksi ja testata, että mikä on se kohta, missä se levy juuri ja juuri näkyy. Ja tällaisen sekkilevyn voi rakentaa itsekin esimerkiksi ämpärin valkoisesta kannesta. Ja katson näkösyvyys metreinä sekkilevyn mittanauhasta. Ja voit merkitä havainnon ylös Järvivikin havaintolähettiin tai lomakkeelle.